Mennä vai onks täällä? Eihän onks täälläkin se vitu vesi sellaista? Voi saatana. Vittu, koske muhun saatana noita, niin vittu voi vittu. Voi helvette. Mä löysin täältä ihan sikaison ongelman mappi ykköseltä. Selvitä. Mä oon vähän jäädessä susta. Mä näen mihin suuntaan se meni. Täällä on taas tää vesi on muuta. Oota mua. Onkin sun laiva. Joo. Paitsi täältä ei näköjään putoa kaikista paikoista, mutta täälläkin on ainakin yksi reikä, josta putoat. No ehkä se on tarkoitus. No mutta en mä jotenkaan usko, että se on niinku tarkoitettu sillä. Se on jotenkin tyhmää. Mitä helvettiä? Mikä kakkonen on? Se on se sulle.